No niin, ja tässähän sitä taas pitkästä aikaa oltaisiin lukemassa pätkää kirjasta. Nyt ollaan jo vuodessa 2014 kesän kynnyksellä. Eli pikkuhiljaa aletaan hiipiä loppusuoralle. Mutta lähdetään tästä lukemaan, mitä tapahtui 2014 kevään ja kesän aikana. Elämä kuitenkin jatkuu. Tapahtui mitä tahansa. Verotarkastajat jäivät nuolemaan näppejään. Olimme hoitaneet asiamme kaikkien sääntöjen mukaan. Toki heidän piti päästä jostakin näpäyttämään, niin saimme muutaman satasen laskun auton arvonlisäveron määrityksestä. Kerroin verotarkastajille edellisen väännön verottajan kanssa, joka ilmiselvän verottajan virheen takia ratkesi vasta viime tipassa eduskunnan oikeusasiamiehen puututtua kohtuuttomuuteen. En pitänyt tätä yhtään parempana suorituksena. Verotarkastus oli aloitettu juuri kun luulin yrityksen myynnin jälkeen pääseväni vapaaherraksi. Lisää vaikeutta oli tuonut oman lapsen kuolema. Tuo härdellin keskellä piti pystyä täysipäiväiseen työskentelyyn kaivellen vuosia vanhoja kuitteja 5 firman kirjanpidosta. Lopputuloskaan ei me mairitellut muutaman satanen puolen vuoden monen ihmisen työpanoksesta. Keväällä koitti kuitenkin tuo vapaus. Oli käytävä miettimään, mikä minusta tulisi isona. Talous oli kunnossa yrityskaupan jälkeen ja sijoittaminen piti huolen, ettei tilin lukemat ainakaan pienentyneet. Ensimmäisenä asiana oli mietittävä huolella suhdetta rahaan. Rahan perässä olin juossut koko työurani tavalla tai toisella. Mitä enemmän mietin asiaa, sitä selvemmäksi minulle tuli, ettei rahaa minua kiehtonut enää mitenkään. Ei sijoitusten tuotot tai lisämiljoonien himoitseminen. Olin tavannut sijoittajapiirissä ihmisiä, jotka olivat täysin rahan ja pelin lumoissa. Aina oli saatava lisää. Ahneus, kateus ja nuukkuus ei tuntunut katoavan ihmismielestä. Olipa hän rikas tai köyhä. Aina kun olin noihin ilmiöihin törmännyt, olin miettinyt, mistä ne juontivat juurensa. Voin tunnustaa käsi sydämelle, ettei yksikään noista ikävistä asioista vaivannut minua. Tunsin vilpitöntä iloa, kun joku sai hommansa toimimaan. Nuukuus oli mielestäni sairautta. Olin tavannut niin monta rikasta ihmistä, jotka eivät raskineet käyttää eurojaan vaikkapa kahvikuppiin kahvilassa. Siinä ei ollut mitään järkeä. Raha oli kuitenkin vain paperia tai numerosarja tilillä. Elämä oli elämistä varten, ei epämääräisten paratiisi odottamista kuoleman jälkeen. Minulle oli selvää, että mitä kassassa oli, riitti minulle huolelta. Voisin viettää sen suhteen huolettomat eläkepäivät. Lisäropojen tienaamiseen en tulisi hikipisaroita irrottamaan ja yöuniani menettämään. Omat ja yrityskaupasta saadut rahat olivat sijoitettu pääasiassa pienikuluisiin, helppoihin indeksirahastoihin. Yrityskaupan olimme joutuneet tekemään niin, että pari yritystä oli jäänyt meille rahoitusjärjestelyjen vuoksi. Onneksi niillä ei ollut muuta kuin sijoitusvaroja riesanaan. Kesän tullen yritimme viettää aikaa Vehmersalmella. Leenakin tuli, mutta tytöt perheineen vain pistäytyivät. 3 erillistä taloa seisoi tyhjän panttina pitkälti. Pitäisikö tämä paikka myydä pois, Leena sanoi. Minä en tätä ainakaan tarvitse. Kyllä mie tykkää aina välillä tiellä olla, sanoin, mutta ei minustakaan tiellä ole vakituisesti olemaan. Mitä me tehdään näin isolla paikalla? Eihän tämä ole koskaan täynnä. 3 taloa. Tänne mahtuu yöpymään 20 henkeä, Leena sanoi. Minkä tautta teillä ei kukaan halua olla? Minä kysyin. Eiköhän se ole sama juttu tytöillä kuin minulla. Täällä on liian paljon Anuun liittyviä muistoja.
Eihän siitä juuri muut muualla tavanneet kuin täällä, paitsi minä. Juoksin sen perässä milloin missäkin. Mitä sinä yksin teet tällaisella lukaalilla? Minnekäs mie sitten menen? No etkö sinä siellä Espanjassa meinannut talvesi viettää? Ostetaan asunto Helsingistä. Minä haluan asua siellä, missä on ihmisiä ympärillä, Leena sanoi. Etkö sie meinaa sinne Espanjaan lähteä? Voin minä käydä, mutta en mie siellä voi asua. Minun koti on Suomessa. Voin olla joitakin viikkoja, mutta en pitempää siellä. Tykkäätkö sie enempi räntäsateista kuin auringonpaisteista? En, mutta en tykkää lojua missään hiekkarannallakaan. Onko me siellä sitten ihekseni koko talvet? Jos se kerta on sinun paratiisi, ei se mikään ongelma ole. Eikö sieltä lennä monta konetta päivässä Helsinki? Voipa se käydä niin. Pitäisiköhän sitä Helsinkiä oikeasti käydä miettimään? Onhan se tämä turha iso ja työläs, jos ei täällä just kukaan muu ole kuin mie. Helekatisti hommia, nurmenleikkuuta ja vaikka mitä. Aina sitä riittää jotain laittamista, eikä se ole minun hommia. On tuo peukalo niin tukevasti keskellä kämmentä. Tai sitten sinun pitää palkata taas sellainen sele, Leena sanoi. Saahan näitä kesäpaikkoja vuokrattuakin. Vois aina vaihtaa paikkaa. Eikö se sopisi meille paremmin? Ihminen on luotu liikkumaan, sanoi Aspivaara Esko jo aikoinaan. Talo, tai oikeasti 3 taloa, teetti todella paljon töitä. Pelkkää nurmikkoa oli 0,5 hehtaaria ja sitä sai olla jynssäämässä jatkuvasti. Remonttien teko ei ollut minun lajini alkuunkaan. Yhtenä kesänä olin palkannut afrikkalaisen selen kesärengiksi hoitelemaan hommia. Samalla oli tarkoitus treenata onnetonta englannin kielen taitoani talven varalle. Sele katseli hommien välissä kaiholla liplattavalle kallavedelle. Hän ei ollut koskaan veneessä. Olin kertonut käyväni kalassa säännöllisesti ja saavani aina isoja kaloja. Todellisuudessa ne olivat kilonpainoisia kuhia. Ikinä en ollut saanut kunnon vonkaletta. Niinpä eräänä iltana lähdimme soutuveneellä uistelemaan. Souvas sie, niin mie näytän mallia, miten uistellaan, sanoin Selelle, joka asetteli airoja paikalleen. Minä ei ole koskaan ollut vene. Ei se mitään, sinulla on pelastusliivit ja tämä on ihan easy homma. No onko tämä keppi oikein? Ihan oikein. Ei se ole keppi, se on aero. Tää on virveli ja tää on huovi ja tää on mela. Nyt molempi airi paikallaan, onko ok? Airi on suomalaisen naisen nimi. Aero. Ihan hyvä. Nyt ei kun alat soutoa, mikä on uistelemaan. Sele asetteli airoja veteen. Hänellä ei ollut hajuakaan, mitä piti tehdä. Minua kävi naurattamaan. En ollut tavannut vielä koskaan ihmistä, kuka ei osannut soutaa. Lopulta Sele sai molemmat airot veteen, mutta ei tiennyt, mitä niillä piti tehdä. Nyt vaan otat ja vejät niitä vettä pitkin, nauroin perätuhdolta. Ei minä osaa. Etu vai takapäin? Souva, elä huopoo. Mikä huopa? Kun mennään taaksepäin, se on huopoomista. Souva, elä huopoo. Minä yritän. Sele yritti, mutta vene pyöri paikoillaan.
Hän souti toisella airolla ja huopasi toisella. Minä nauroin kippurassa ja katselin, oliko naapureita rannalla katsomassa. Nyt oli kunnon teatteriesitys menossa. Kun seleen soutamisesta ei tullut mitään neuvostani huolimatta, päätin vaihtaa osia. Sele istui perätuhdolle. Annoin hänelle virvelin käteen. Jos ei ole koskaan ollut veneessä, ei ilmeisestikään myös harrastanut virvelöintiä. Heitin vaapon veteen ja löin virvelin käteen. Ehdin vetää muutaman soutuvedon ja virvelin vapaa taipui luokille. Mikä se nyt? Sele sanoi. Siellä on kala. Veä venneeseen. Kello sitä virveliä. Mikä kello? Pyöritä siitä vivusta. Kumpi suonta? Ei toimi. Pyöritä, huusin. Ei liikku, on kiinni. Anna tänne. Otin virvelin ja aloin kelata. Veneen perä möyrysi ja vene keikkui. Sele istui veneen pohjalla ja piteli molemmista reunoista kiinni. Anna haavi, huusin. Mikä? Haavi. Se on, missä sitä verkkoa on. Mikä verkko? Se vihreä, anna se minulle, täällä on iso kala. Kala. Onko tosi? Mikä kala? Hauki, helveti iso. Sain hauen veneeseen. Se oli iso, isompi kuin olin koskaan saanut. Nyt pitää kyllä mennä rantaan. Otetaan tästä kuvaa ja mitataan paljonko tää painaa. Ainakin 5 kiloa. Kalastaminen, helppo juttu. Minä tykkään soutaminen ja kala. Saako sinä aina kalaa? Melkein aina. Menimme takaisin rantaan. Kävin puhelimeen ja otimme kuvan. Hauki näytti kuvassa melkein selen kokoiselta. Se painoi melkein 6 kiloa. Seuraavalla kerralla olin kalassa yksikseni heinäkuisena iltana. Sain vielä isomman saaliin. Yli 80 kiloisin. Olin saanut muutaman kuhan veneeseen ja taas oli yksi uistimessa kiinni. Kelasin sen veneeseen. Juuri kun olin ottamassa vaappua sen suusta, se heilatti pyrstöön ja uistimen koukut olivat lävistäneet peukaloni. Olin onnistunut onkimaan itseni. Yritin värkätä uistinta irti peukalosta, mutta koukku oli mennyt pahasti läpi, ettei se suostunut millään lähtemään irti. Yritin katkaista koukkua pihdeillä, mutta ei se onnistunut. Ajoin rantaan ja ajattelin käydä pyytämässä apua naapurin Ristolta. Juuri kun tulin pihaan, Riston perävalot näkyivät tiellä. Yritin taas irrottaa koukkua, mutta en keksinyt keinoa. Tajusin, että minun oli mentävä sairaalaan. Haava voisi tulehtua. Mietin, menisinkö sinne nyt vai käärisinkö uistimen ja peukalon pakettiin ja nukkuisin yö yli. Päätin lähteä heti. Kun pääsin ensiavussa lääkärille, nolotti. Kyllä vähän hävettää, kun tällaisen takia joudun teidän aikoa tärvelemään, sanoin. Ei mitään hävettävää. Olet jo 3. vastaava tänään. Annahan se tänne se käsi. Nappaan sen koukun poikki. Jos peukaloni oli keskellä kämmentä remonttihommissa, en ollut kummoinenkaan kalamies. Kerran olin taistellut ison kalan kanssa puoli tuntia. Kun sain hilattua sen rantaan, uistimesta löytyi iso lasten leikkipuskutraktori. Elämäni suurimman kalankin olin oikeastaan saanut puolestani kesärenkini afrikkalainen Sele. Sele tykkäsi myös jalkapallosta. Niinpä ostin hänelle nappulakengät ja otin hänet ulkomaalaisvahvistuksena Pipon peleihin. Sele erikoistui maalintekoon. Puolustaminen häntä ei erityisemmin kiinnostanut. Sillä tavalla. Ja vielä vähän. Muutamia vuosia ja mielenkiintoisia tapahtumia ja sitten ollaan grande finaalessa.